Onks koskaan nähnyt muuten kukkoa livenä? Kukkoa? Nää kaikki piti purkaa ja tähän piti tulla lähiö. Kaikkihan meidän maailmassa, meidän ihmisten maailmassa on tämmöstä luonnon ja kulttuurin liittoa. Isoimmat taimenet, mitä mä nyt oon tuosta nostanut, on ollut jotain 7 kilon luokkaa. Vitalin veljet ryösti ja tuhosi tämän paikan aikana. Vitalin veljet, ketäs ne sit oikein ollut? Tässä on vanhastaan ollut ihan normaali kaupunkiasutus tuomiokirkon ympärillä. Ainakin omasta mielestäni kyllä paras ruokakaupunki ja ravintolakaupunki. Kesällähän täällä on hyvää tämmöistä vihreää ruohoa, matalaa. Turkuhan on palloilukaupunki. Meidän urotyöthän on tehty näillä kentillä. Mä kuullut, että siellä pitäisi olla jossain jotain siiamikielistä tekstiä tässä tykissä. Tuolta me tullaan sitten. Toivottavasti päästään maaliin asti sen kanssa. Kansallisen kaupunkipuistoalueella Turussa on 10 000 satapuuta noin. Tämä Förin lukku oli maalattu uudestaan ja koko veistos olikin vedetty mustaksi. The great outdoors! He poseeraa kanssa.